Suomi on edelläkävijä, valtio, ryhmittymä, whatever you wanna call it. Edelläkävijä. Suomen poliisi on vanha organisaatio, 200 vuotta vanha, jos mä nyt oikein, jos mä nyt oikein muistan. Suomen poliisi on tosi kouluttautunut, tosi niin kuin, Suomi on itsessään tosi sivistynyt valtio, kansa. Ja niinhän on se poliisikin ja kaikki muukin, mikä tulee siinä perässä. Kaikki muut organisaatiot ja kaikki, mikä on ominaista suomalaisille. Suomen poliisi on tosi kouluttautuneet, tosi sivistyneet ja ihan eri, se on ihan eri meininki tää Suomessa kuin Jenkeissä. Jenkeissä on kaikki mun mielestä ihan siitä niiden ulkopolitiikassa, niiden hallituksessa, niiden, mitkä niin puolustusvoimat, mitkä nyt on. Jenkeissä kaikki organisaatiot, ihan ylhäältä alas, viranomaiset, ihan perus. Perusjenkit, perusratchet-jenkit. Joo, me ussa, se on, kaikki on mätä, ihan ylhäältä alas. Että se on niinku jenkit, kaikki tappelee keskenään. Jenkit tappelee kaikkea, joka ulkopoliittisesti myös. Ne sotii kaikkea, ne ottaa koko ajan sotiin, ne tappaa ihmisiä. Mitä jenkit tekee maailmassa on paljon pahempaa kuin mitä jenkit poliisit tekee omille kansalaisille. Tervetuloa takas Convisioniin. Hei, sä oot ollut lojaali. We appreciate that. Anyway, päivän vieras on Iken. Iken on tunnettu nyrkkeilypiireistä, otellut muutaman amatööriottelun ja hyvin filosofinen kaveri. Pidemmättä puhetta, niin mennään podcastiin ja kuunnellaan lisää, mitä Iken on sanottavaa. Stay tuned. Boom! Hei! To Card Vision and to all of the future projects mitä mä aion ikinä tehdä. Absolutely. You never know, life is crazy. Absolutely. 2-3 vuotta sitten, 3-4 vuotta sitten, en mä pystynyt itse niin kuin kuvitella, että mä tekisin jotain tällaista. Mä tiedän ylipäätänsä, että mä tykkään esiintyä ja se on niin kuin mun vahvuuksia ja puhuminen, mutta millainen niin kuin formi se ottaisi, tämä puhuminen ja esiintyminen, niin sitä mä en tiedä. Mutta ennen kuin mennään näihin päivän aiheisiin, me ei kyllä itse tiedetä, että mikä se aihe on. Tämä on enemmän tämmöistä free flow -keskustelua, että se mitä tulee mieleen, mikä askarruttaa meitä, niin puhutaan just siitä. Ehdottomasti. Sillä tavalla, miltä meiltä tuntuu. Ja monesti mä itse henkilökohtaisesti vaihdan myös opinions, mun näkökulmia tai ajatuksia asioista. Monesti ihmiset ajattelee silleen, että meidän ajatukset ollaan me, mutta me voidaan erottaa siitä. Sen ei tarvitse olla osa meidän identiteettiä, varsinkin jos se perustuu niin kuin huonoisiin asioihin, niin kuin rasismi esimerkiksi. Aivan. Ei tarvitse ajatella, että okei, mä oon ajatellut rasistisesti, ja mäkin voin ehkä henkilökohtaisesti ajatella jossain asiassa rasistisesti, mutta ei tarvitse sen takia hyväksyä sitä, että voi pitää niin kuin jatkuvasti, mä itse koen, että pitää tsekkaa omia ajatuksia, ja ymmärtää muita argumentteja. Kyllä. Ja sitten mennä sen mukaan, mikä tuntuu oikealta. Kyllä, kyllä. Ja ehkä myös miettiä, että ei vahingoita muita ihmisiä tai aiheuta aktiivisesti mitään pahaa toisille ihmisille. Et se on niinku hyvä lähtökohta lähteä liikkeelle. Mm. Meillä on tänään vieraana Iken. Me ollaan vanhoja ystäviä sit lähtien, kun me oltiin täysikäisiä about. Kyllä. Ja tutustuttu yhteisen kaverin kautta. Ja Iken on harrastanut nyrkkeilyä ja päässyt semi pitkälle siinä. Ikenin nyrkkeilytyyli niille, jotka tykkää seuraa nyrkkeilyä tai tietää nyrkkeilystä, on tosi paljon saanut vaikutteita Floyd Mayweatherista. Tähän alkuun mä haluan kysyä sulta, mikä siinä Floyd Mayweatherissa, miksi se on niin kiinnostava? Onko se vaan niinku persoonana vai onko se tappelutyyli tai onko se niinku yhdistelmä siitä kaikesta? Your thoughts on Floyd Mayweather? My thoughts on Floyd Mayweather. No siis, sehän on niinku lippulaiva urheilija. Et niinku rikkonut kaikki ennätyksiä. Tienannut eniten rahaa, niin sanotusti vaurautta vertaa muihin urheilijoihin. Se on semmoinen edelläkävijä niin sanotusti urheilumaailmassa. Et se ainoastaan kun katsoo nyrkkeilyä, kun katsoo muutkin urheilulajeja, niin onhan se niinku edelläkävijä. Ja jättänyt puoleensa tämmöinen länsimaalainen niinku räväkäs, ulospäin suuntautunut persoona. Ja
Niin, fiksu, älykäs ihminen, ei siis sen kummempi. Et kyllä mä alus mä otin siitä aika paljon niin kuin vaikutteita. Kun mä aloitin aikoinaan tuon nekkailun, niin mä otin siitä vaikutteet alussa, mutta kyllähän myöhemmin sit tuli erilaisia filosofioita. Niin, Muhammad Ali, siellä on paljon legendoja. Loppujen lopuksi niin kuin kaikista kannattaa ottaa niitä oikeita aineksia, ja sit kun sä itse tavallaan niinku yhdistelee, niin siitä tulee tavallaan niinku innovatiivisuus. Jep, sun oma tyyli, sun oma niinku tavallaan ottelutyyli tai ylipäätänsä niinku urheilijapersona. Se koostuu monista eri urheilijoista. Ei kannata katsoa vaan yhtä niinku osa-aluetta. Ja ehkä myös eri lajista. Eri lajeista. Ei liity kamppailuun ylipäätänsä. Jep. Esimerkiksi sä tiedät Nate Diaz-veljekset, niin nehän on niinku kovia triathlon urheilijoita. Mikä tietenkin auttaa niitä siinä, että koska kamppailulaji on melkein niin kuin kilpajuoksu, että kumpi pystyy juosta nopeampaa, kumpi pystyy vetämään kovempaa tempoa. Kyllä. Ja se toinenhan tippuu kärryltä, ei pysy messissä, ei pysty niin kuin suojautumaan samalla tavalla kuin se toinen, joka on nopeampi. Jep. Niin se on auttanut niitä vapauttelussa. Mutta mä halusin vielä tuosta Floyd Mayweatherista, että siitä on niin kuin mielenkiintoisia faktoja tai semmoisia ihminen, joka ei tiedä yhtään lajista tai ei tiedä yhtään Floyd Mayweatherista, niin Floyd Mayweather on otellut 50 ottelua, voittanut kaikki, ei ole kertaakaan hävinnyt. Ja toinen mun mielestä tosi mielenkiintoinen asia hänestä on se, että hän ei osaa lukea. Oliko se näin? Tuskin se on totta. Se on totta. Se on niin, se onko se urbaani legenda enemmän? Mä veikkaan, että se on enemmän semmoinen, en mä tiedä mikä se on, mutta tuskin tuo totta. Mä muistan, että se 50 Cent oli kai dissannut sitä, että jos sä pystyt lukemaan Harry Potterin yhden sivun, niin mä annan sillä jotain rahaa. 50 Cent on hauska äijä. 50 Cent saa aina ottaa hengi. Se on aina, he take shots, tiedätkö? Jos sillä on beefi jonkunkaan, niin se oikeasti. Se on aika brutaali. Joo, se on aika brutaali, kyllä. Mutta se kuuluu siihen semmoiseen gangsta-kulttuuriin. En sano sitä, että se on oikein, mutta se myy. Joo. Ja puheen ollen asioista, mitkä myy, niin oot sä nähnyt sen yhden videon, missä se Milan Jaff. Ja se heitti maitoa itseänsä päälle ja sitten riehui niin kuin metrossa uitiyliin ja tälleen. Tota video mä en nähnyt, mutta mä näin sen. Mä näin sen videon, missä se pölli jotain kenkiä ja juosi. Mm. Mitä se oli se? Tush case! Joo. Mutta ei siis, huonohan roolimallihan se on. Että ei niinku... Niin, mutta... Siinä mielessä kyllä niinku... Kyllä se niinku kerää huomioon ja tommosta ja ihan semmoinen kiva persona, mutta niinku se on monta eri tapaa niinku tehdä itsensä tunnetuksi. Niin, toi ei välttis ole se ehkä mun mielestä oikea tapa varastella ja tehdä rikoksia niinku julkisesti sit niinku. Mutta se on jännittävää ja siis mä en mitenkään sano, että mä oon samaa mieltä Milanin kanssa tai sen tekemisistä, mutta se saa näkyvyyttä. Mä en ole saanut samanlaista näkyvyyttä kuin se äijä on saanut, enkä mä silleen niinku periaatteessa verta itteni, mutta meillä on tiettyjä asioita, me kummatkin ollaan niin kuin in the entertainment business. Ja mitä oudompia asioita sä näet, niin sitä enemmän se kiinnittää huomiota. Jos mä teen jotain videoita siitä, kun mä keitän kahvia ja mun kahvinkeitto on sitä, että mä niin kuin lämmitän veden ja kaadan, tiedätkö, tommosia valmis, mitä näitä kutsutaan, näitä instant coffee. Niin ei se ole mielenkiintoista, mutta sä näet jätkä, joka kaataa 2 litraa maitoa itsensä päälle metrossa boksereilla ja sitten juoksee siinä ja huutelee, tiedätkö, englanninkielisiä sanoja. Ja tiedätkö, niin. Onhan se ehdottomasti viihdyttävä henkilö. Mä en ole hirveästi, mä nyt lähiaikoin, viime kuun sisään mä näin sen, mä ekaa kertaa mä katsoin niitä jotain juttuja, niin mä näin sen videon. Sen videon, Tushcase-video, oli mulla jotain tuttuja. Brännännyt itsensä hyvin. Joo, se on viihdyttävä tyyppi, ei siinä sen kummempi. Mut niinku, keskustelun niin. Keskustelun vaan sanonnan, mitä niinku kaikki. Mut Tushcase, mä tiedän Tushcase. Mä en tiedä Tushcase, mut Tush, se sana. Sitä kyllähän jengi, that's in the hood. Niin. Mä ollaan 00630, eikin tietää. Ei se ole mikään uusi juttu. Tää äijä on ilmeisesti tehnyt siitä nyt jonkun mitä sellaisen viran. Mitä tarkoittaa? Mä en ole ihan varma siitä asiasta. Onko se vaan silleen, että sä niinku vedät? Se on nämä nuoret, ne hokee sitä joka tilanteessa. Mä en tiedä, mutta kun mä itse eka kertaa niinku, toi niinku sana tush, me pelattiin sellaista peliä, ihan vaan friendien kanssa. Pelattiin sellaista peliä, meillä on semmoinen tikkuaski, ja sitten se tikkuaski pitää heittää silleen, että sen saa niinku pystyy, tai sen saa niinku silleen, että se ei kaadu, niin sitten sä saat pisteen. Se on somalilainen peli. Se on, ja sitten
sitten kun jengi, mä en muista miten se meni, kun jengi saa 10 pisteet, niin sitten jotain tush tai jotain. Mutta siis toi se termi tuli mulle tutuksi niin kuin ton pelin niin kuin kautta, pelin välityksellä. Mä en sitten tiedä, että Milan Jaff. Mä en tiedä, hauska äijä, mutta... Hei, shout out to Milan Jaff. Shout out Milan Jaff. Ei mitenkään, että ollaan samaa mieltä, että tolleen asiat pitäisi tehdä, mutta siitä, että... Jengi, se on saanut hyvää huomiota. Siinä saattaa olla hyvä tulevaisuus viihdealla. Niin, jos se tekee oikeita asioita. Mä toivon, niin. Että tämä nuori, se on kuitenkin tosi nuori kaveri. Mä toivon, että se tekee, niin kuin käyttää tätä oikealla tavalla. Tiedät, se niin. Kääntää sen oikein, tiedätkö vielä. Mutta all the best luck for him. Ei mitenkään, niin kuin en tue Milanin tekemisiä. Mun mielestä ei pitäisi tehdä noin. Mutta hei. Varmasti monikin on sitä mieltä, mutta Milan kuuntelee niitä, joita sä haluaa kuunnella. Kaikille pitää antaa mahdollisuus. Kaikki tekee virheet. Mutta ootko huomannut, että me ollaan tuossa, eletään sellaista kulttuuria, että ei haluta antaa hirveästi niinku mahdollisuuksia ihmisiin. Me halutaan nähdä, että joku kaatuu ja murskaantuu ja se tuhotaan. Ja lähtökohtaisesti on ylimielistä. Ei me voida ajatella, että me ollaan parempia, että me saadaan tuomita kaikki kaikesta. Ja sitten entäs omat tekemiset? Mm. Et niinku, se, että joku on spotlightissa, se on niinku, sitä voi tuomita, niin se on yksi asia niinku erikseen. Se ei tarkoita sitä, että niinku sulla on se oikeus alkaa tuomitsemaan. Tuommoista heittiä, niinku, et vihata ihmisiä. Mutta mä ymmärrän taas kuitenkin niitä ihmisiä, jotka niinku tuomitsee sen sillä, koska varastaminen ja tuommoinen... Totta kai. Tekee tuollaisia hölmöjä asioita niin sanotusti. Se on semmoinen asia, mitä mä ymmärrän, että ihmiset tuomitsee. Ja se, että me pistetään asioita julkiseksi, niin kuin tämä podcast, niin ihmiset voi tuomita sitä. Jengi voi olla eri mieltä meidän kanssa, mutta hei, it is what it is. Niinpä. Mutta mitä sä ja mitä sä oot nyt niin kuin puuhaillut, mietiskellyt? Niin ihan normaali arkea. Normaali arkea, ei tässä nyt pitää sen kummempia. Elely vaan perheen kanssa ollut ja ihan normaali arkea. Omi elämä juttui tässä duunailla. Tuo perhe on tosi tärkeä asia. Meillä oli just Eid-juhla pari päivää taaksepäin ja mä olin niinku ollut tässä kuukauden aikana aika semmoisessa niinku alakuulossa tai tietyllä tavalla niinku masennuksessa. Niin yksi asia, mikä mua auttoi tosi paljon niinku perheen kanssa viettää aikaa ja varsinkin niinku mun veljen ja siskojen niinku tyttäret ja pojat. Jotenkin siitä kun näkee, vaikka ne ei ole silleen suoraan mun omiin lapsiin, mutta vähän niin kuin lähimpänä omaa lasta, mitä voi olla niin kuin veljen tai siskojen lapset, niin siitä saa jotenkin sellaisen inspiraation ja motivaation tulevaisuuteen. Tiedätkö, että haluaa olla hyvä esimerkki, haluaa, että nämä lapset, että ne voi paremmin, että tulevaisuus on parempi niillä kuin itsellään, että ne ei joudu niin kuin käydä silleen vaikeat asiat läpi, tai tiedätkö, mitä meinaan, suojella melkein niitä. Totta kai. Ja sitten niinku ajattelee, että okei, nyt jos mä en anna hyvää esimerkkiä heille, niin niillä on huonommat lähtökohdat, koska esimerkit antaa meille niinku voimaa tai tällaista. Joo. Sekin on just, että niinku, jos sanotaan, että sä oot henkilö, sä haluat jollain tavalla niinku vaikuttaa sun niinku välttämättömään niinku ympäristöön. Tai sä haluat tehdä vaikutuksia, sä haluat tuoda enemmän rakkautta maailmaan, enemmän rauhaa, jotain. Tai tällaisia hyviä arvoja. Sä haluat niinku edistää tällaisia hyviä arvoja, niin lähtökohtaisesti kaikki alkaa sun lähimmäisestä, sun perheestä. Se on se ensimmäinen askel, että sä pystyt, niinku, pystyt ja haluat niinku, sitä rakkautta ja rauhaa ja tällaisia hyviä juttuja sä haluat tuoda esille, niin se täytyy ekaksi niinku siitä perheestä lähteä. Se lähtee sun lähimmäisistä, sun vanhemmista, sun sukulaisista. Vaimosta, lapsista, lähtee siitä ja siitä se niinku kasvaa. Sä voi antaa itsestä jotain kuvaa maailmalle, mutta sit sun perheellä on toinen kuva susta. Se on se tavallaan ainakin mitä mä mietin. Niin. Perhe on sen takia erittäin tärkeä. Se on hyvä mun mielestä, nyt kun on ollut tää korona ja ramadan niinku päällekkäin, se on tosi hyvä, että huomaa, mitä ihmiset on niinku, tulee takas perheen luo. Ihmiset arvostaa perhettä, tai uudelleen niinku, tuo sellaista lisäarvostusta siihen, että huomaa, kun just niinku, tää korona, mitä tää on vaikuttanut, että niinku, työt on vähentynyt ja ei ole pystynyt liikkuu hirveästi. Ajat on vaikeampi. Joo, ei ole pystynyt. Pien yrittäjille on tosi vaikeaa. Tosi vaikeaa. Ei ole pystynyt samalla olla niinku, niin sanotusti verkossa, niin se huomaa, miten ihmiset
se arvostus perhettä kohtaa korostuu, mikä on mun mielestä tosi hyvä. Sosiaalinen kontakti on semmoinen asia, mitä mä oon huomannut, että on arvostanut enemmän nyt, kun ei voi olla sosiaalisessa kontaktissa. Ja yksinäisyys ylipäätänsä. Musta tuntuu, että me eletään sellaista niin kuin aikakautta, että me ollaan entistä enemmän yksinäisiä, vaikka me ollaan yhteydessä ihmisiin verkon kautta, mikä on hieno asia. En silleen sano, että se on huono asia, mutta jos on yksin, niin panostaa vähemmän. Sä oot yksin, sä et jaksa siivoo kämppää. Sä oot yksin, sä et jaksa käydä suihkussa. Sä oot yksin, sä et jaksa laittautua. Ja sitten, kun sä et laittaudu tai pistä itsesi niin kuin eteen parhaassa valossa, niin sit se vaikuttaa myös sun muihin asioihin. Semmoinen niin kuin sanonta, mikä mulla on jäänyt aina mieleen, is how you do anything is how you do everything. Tiedätkö, ne ihmiset, jotka niin kuin panostaa kunnolla kaikissa asioissa, niin ne tekee kaiken niin kuin mahdollisimman hyvin. Yep. Ja sitten näkee saman jutun myös toisissa ihmisissä, jotka ei panosta mihinkään, niin ne ei panosta mihinkään. Tiedätkö, yep. Ne tekee kaikki silleen half-ass, tiedätkö, niin kuin hutasten niin sanotusti. Mutta tollaisia asioita tullut mieleen. Ja toinen asia silleen, Joo, siis mä olin vaan sanomassa just tohon liittyen, että just on kaikilla on sellaisia vaiheita, on hirveästi yksinäisyyttä, niin kuin, syy voi olla mikä tahansa. Silloin on ehkä just niin kuin hyvä, että niin kuin osaa just arvostaa niitä läheisiä, ystäviä, perhettä. Ja sitten tietysti, jos on niin kuin yksinäisiä hetkiä, niin sit oppii tavallaan pitää huolea omista tunteista, omista ajatuksista, omasta tekemisestä, hyödyntää sitä aikaa. Sekin olisi... Jos on paljon aikaa, kun et saa olla yksi esimerkiksi, niin sit keskittyy niihin asioihin, mitkä kehittää sun tavallaan individuality. Teet luovia asioita, teet erilaisia juttuja, jotka ei vaadi sitä, että on koko ajan joku friendimessis tai joku perheenjäsen mukana. Monesti tapahtuu monilla ihmisillä on, että se maskataan niin sanotusti. Se korvataan tai... Se päällystetään sillä, että juodaan, käytetään päihteitä tai juodaan alkoholia tai ylipäätänsä, niin kuin, että ei tarvitsisi tuntea sitä surua tai sitä yksinäisyyttä tai negatiivisia tunteita, niin ihmiset menee käyttää päihteitä ja sitten se luo sellaisen tietynlaisen kierteen ja sitten siitä on vaikea lähteä pois. Se ratkaisu täytyy löytyä siis omasta itsestä, oman pään sisältä, omissa ajatuksissa, omissa tunteissa ja sitten omissa teoissa. Se ratkaisu pitäisi löytyä siinä, ei se löydy missään ulkopuolisissa asioissa. Se, että jos on huono fiilis tai yksinäisyyden tunne esimerkiksi, ei se ratkaisu löydy, se ei löydy kenessäkään ulkopuolisessa ihmisestä tai aineesta. se löytyy sun omissa ajatuksissa, kuinka paljon sä hallitset sun niin kuin omia fiiliksiä ja omaa tekemistä, että sä saat sellaisen fiiliksen, että sä saavutat jotain, tulee hyvä fiilis, ja sit sitä voi jakaa muille, ja sehän sit luo sellaisen hyvän niin kuin hyvä rytmi. Mä itse niinku ennen tätä masennusta mä en ollut ikinä niinku masentunut samalla tavalla. Ja yleensä niinku mikä mulle aiheuttaa masennusta, että jos joku yrittää rajoittaa mun vapautta. Joo. Niin se aiheuttaa mulle sellaista tietynlaista, että se niinku että no millä ei mitään väliä, koska mä en pääse tekemään asioita mun tyylillä tai mun tavalla tai silleen. Ja sitten monesti kun puhuu ihmisten kanssa, niin kun rakentaa itse omia monstereita ja rakentaa itse sellaisia omia narratiiveja. Varsinkin jos sä oot vielä yksin, niin sit your mind plays trick on you, että sä alat vaan miettiä silleen, että okei, tää on ylitsepääsemätöntä, että se ei ole mitään ratkaisua. Ja sit kun ihmiset yrittää niin kun löytää tai auttaa sua siinä ratkaisussa, ne on silleen, sit sä niinku vellot sellaisessa itsesäälissä, tai mä itse henkilökohtaisesti niinku vellon semmoisessa tietyssä itsesäälissä ja oikeutan ehkä tyhmiä päätöksiä, oikeutan siihen, että mä voin nukkua tämän koko päivän, koska mulla on huono olo. Tiedätkö, se on niinku mun mielestä se kierre on niinku pahin tossa. Ja ehkä mikä mulle on auttanut on niinku urheilu. Urheilu ja kamppailulajit varsinkin. Et kamppailulajissa niin mä en tiedä, miten sä pystyt niinku samaistumaan tähän asiaan. Tai millaisia kokemuksia sulla mä haluan kuulla siitä, mutta mulla on silleen, että kamppailulajissa, kun sä ottelet toista henkilöä vastaan, tiedätkö, sun pitää keskittyä siihen hetkeen. Ja se, kaikki, mitä sä teet siinä hetkessä, vaikuttaa siihen, miten sä selviydyt siitä stressistä tai siitä paineesta. Ja sitten joskus, no aika usein mulla mä en ole kuitenkaan niin taitava, mutta mä rakastan sitä. Mä rakastan, mitä se on, vaikka mä oon huono siinä. Niin mä rakastan sitä, että se on vaikeeta. Mä rakastan sitä, että mä joudun niinku katsoa itteni peilistä ja sit, että et sä oot tosi surkea, tietsä, mut silti
A. Aiot sä itkeä, B. Aiot sä niinku taistella ja tehdä asialle jotain. Okei, okay, sä voit häviä, mutta sä voit vaikuttaa siihen, miten sä häviit. Tiedätkö, mitä meinaa? Joo. Toi on tosi hyvä pointti. Mä oon kuullut tosi usein niinku samankaltaista, että niinku se treeni tai se otteleminen on jollain tavalla. Siitä se henkilö on pystynyt niinku vetämään siitä jotain positiivista, just esimerkiksi keskittymällä siihen hetkeen. Ja tietysti kamppailulajeissa, no urheiluskin, niin sun täytyy keskittyä siihen hetkeen. Varsinkin kun on kyse jostain kamppailulajeista, se videostilo on niin korkea, sun on pakko keskittyä siihen hetkeen, muuten you gonna get caught. You don't wanna get caught. Niin se on hyvä, mutta ihan mistä vaan asiasta, jos saa sellaisen niin kuin mentaliteetin irti, että mä keskityn tähän hetkeen. Niin pääsee flow-tilaan. Niin, tai pääsee flow-tilaan, tai että mä keskityn tähän hetkeen. Niin se on tosi tärkeää. Niin se ei välttämättä ole ominaista vaan urheilulle tai kamppailulajille. Se voi olla vaikka joku semmoinen lukeminen tai joku hyvä ohje, sarja, leffa, mikä oikeasti kiinnostaa. Tai että se vaan vie jonkun ihmisen läsnäolo, joka on tosi läsnä, että hänen kanssaan on hyvä viettää aikaa ja se keskittyy siihen hetkeen. Ne on tosi tärkeitä asioita. Totta kai se tulee niin kuin ilmi urheilussa, mä oon sitä kuullut paljon. Varsinkin kamppailulajeissa, videostilo on vielä vähän astet korkeamman. Ja sitten ylipäätään se kanssa tullaan samaan pointtiin, että silloin kun sä voit huonosti, sun keho ei niin kuin eritä dopamiinia tai tällaista, niin totta urheilu kai on yksi niin kuin hyvä tapa saada endorfiinit ja dopamiinit niin kuin liikkumaan aivoissa. Ainevaihdunta käy tosi korkea, niin tällaiset asiat, tällaiset niin kuin just nämä, mitä nämä välittää aineet vai hormonit, mitä nyt nämä onkaan, niin niitä erityisesti tietysti on niin kuin korkeamman niin kuin biologisessa näkökulmassa. Sekin on tutkittu juttu, että sekin on osa tietysti sitä fiilistä sitten, että jos se on vähän allapäin niin ja on tosi aktiivinen, niin kyllähän se keho sitten erittää sitä dopamiinia tai endorfiineja, mitä nyt liian, mitä nyt onkaan. Jos mä saan kysyä, että miten sun nyrkkeilyura oli mennyt ja ylipäätänsä, millainen suhde sulla on niin kuin nyrkkeilyyn? Tai? No, lähdetään lähtökohtaisesti siitä, että sanotaan, että mä aloitin urheilu 6-vuotiaana. Mun iskä on aloittanut tämän koko prosessin, missä mä nyt löydän itteni. Se pisti mut 6-vuotiaana jo fudisjoukkueeseen. IF Gnistan, Oulun kylä. Shout out IF Gnistan, for sure. Siellä mä pelasin pitkään. Mä olin tosi fanaattinen fudista kohtaa. Treenasin koko ajan, joka päivä. Mä niin kuin omistauduin lajille, taiteelle. Satoi matseja varmaan takana ja kehityin urheilijana. Ja no sitten siitä oli joku 10 vuotta vähän päälle kulunut, niin sit jostain syystä se loppui se fudis. Mä en muista, oliko se mun arvosanat koulussa oli huonot, niin perhe oli vähän sitä mieltä, että piti jättää se vähemmälle. Mä en muista, mikä se oli. Se oli tietysti kiinnostus tietotekniikkaa koulujuttuihin kohtaan, sekin vei aikaa. Sitten mä löysin itteni lukiossa, alkoi kiinnostaa just mimmi, vähän semmoinen bodaus, tiedätkö, kasvaa vähän mieksi. Sitten mä löysin itteni, itse asiassa yksi kaveri vei mut tonne Olympiastadioniin, Helsingin Atleettiklubi, shout out Helsingin Atleettiklubi, vei mut sinne, ihan siellä Olympiatorne tyvessä. Ihan meni vaan kokeilemaan ja mulla oli itse asiassa tarkoitus olla hetken niin kuin nyrkkeilyssä siirtyy vapaaotteluun. Se oli mun niin kuin tarkoitus. Mutta mä vissiin sitten jäin. Mä jäin siellä. Siellä oli niin hyvä. Siellä oli 2 valmentajaa. Petteri Jeskanen ja Tatu Huovinen. Tatu Huovinen ja Petteri Jeskanen. Ne otti musta kopi. Ja niin kuin piti musta huolta. Kyllähän mä sitten niin kuin kehityin ja pääsin ottelemaan. Ei mun hirveästi ottelu tähänkään päivään ole. Mutta kyllä mä silti niin kuin aika pitkälle niin kuin omasta mielestä pääsin. Ja toi amatööri niin kuin puoli nyrkkeilyssä alkaa olla niin kuin aika pitkälti niin kuin taputeltu. Et tietysti se on amatööri ja sitten se seuraava vaihe sitten ammattilaisia, niin sekin mahdollisuus on aina auki. Ja se on mielenkiintoinen laji. Se on kamppailulaji. Mielenkiintoinen laji. Tyylikäs kamppailulaji. Totta kai jos on kyseessä niin kuin taistelusta, taistelemisestä, niin mun on pakko nostaa hattua MMA-puolen kamppailulajin harrastaville tai kamppailulajin parissa työskenteleville, koska se on se, sanotaan, että nyrkkeilijät on tosi ovelia. Meillä on nopeat kädet, me erikoistutaan lyömiseen, lyönteihin ja liikkumiseen. Se on meidän niin kuin erikoistuminen.
Mutta kun on kyse true fighting, niin sit pitää niinku kääntää katse kohti näitä meidän MMA-kollegoja. Mm. Koska se on niinku, se kattaa paljon isomman alueen taistelemisessa. Kehonhallinta on paljon laajempaa. Ja tota, niin, mä, nytkin kun mä seuraalen noita MMA-ottelijoita, urheilijoita. Niin, ketä on sun lempi tota, ottelija tai ketä sä seuraat kaikista? MMAs? Joo. Ah, man. Siis siellä on niin paljon. Joo, siellä on vaan makaat, siellä on niin paljon legendoja. No tota Israel Adesanya nyt isossa huudossa. Joo. Diazit, totta kai, Anderson Silva. Siellä on niin paljon. Kotimaisista MMA, mun on pakko nostaa hattu. Makua? Makua yksi. Lebanese Guerrilla, Chaban. Shout out. Ilias Laguir. Shout out Anto Kuivan, no, niitä on niin paljon, no kaikki edelläkävijät. Joo. GB Gym, shout out. Ja tota, niin, se on tosi niinku, tosi mielenkiintoinen se. Oletko ikinä ajatellut, että sä voisit palaa siihen, tai... Ai MMA? Joo. En mä koskaan aloittanutkaan. Se juttu kamppailuissa on se, että se verottaa... Se keho, se vie aikaa, se vie niin paljon aikaa treeniin ja niin kuin opiskeluun, että pääsee tietylle tasolle, niin mä veikkaan, että se on niin realistista, että mä lähtisin, että mä vaihtaisin nyt niin kuin MMA. Totta kai se, niin kuin, kyllä se kun mä mietin itteeni, niin kyllä se houkuttaisi. Mä haluan aina olla niin kuin spesialisti, mä haluan aina olla niin kuin, you know, the A-side, mä haluan aina olla tiedätkö, hyvä tiedätkö, monipuolinen, dynaaminen. Kaikessa, mitä mä teen. Mm. Ja totta kai se houkuttelee, mutta mä vanhenen koko ajan ja kamppailla pitää... Niin, että se on... Oot sä ajatellut niinku treenaa ylipäätänsä just for the sports or workout? Jos on tarve. Mm. Mä aina mä teen, mitä mun täytyy, jos on tarve. Mm. Jos mulla on matsi tulossa, mä treenaan. Jos mun nyt tulee sanota, että mulla on matsi tulossa, kyllä mä laitan itteni kuntoon ja treenaan ja teen, mitä mun täytyy. Mm. Ja siis tuossa nyrkkeilystä tuli vaan mieleen, että tiiotsä, mä itse henkilökohtaisesti vaikka tässä sanotaan ehkä vuoden silleen on off niinku treenannut enemmänkin urheilun takia, mä oon laihtunut kaikista eniten siitä. Se on jotenkin tosi hyvä koko kropalle ja sit henkisesti myös. Niin tota, et mä oon huomannut, että lyönti on tosi vaikea. Lyödä oikeaoppisesti on tosi, tosi vaikea. Se ei ole niin helppoa, mitä niinku ihmiset luulee, silleen shiftaa sitä painoa niinku nyrkkeilyssä, varsinkin tulee, kun se on lyöntilaji. Niin tota, se on yllättävän vaikeaa. En pysty sanoa vieläkään, että mä lyön ihan oikeaoppisesti. Kauan sulla kesti? Tai millainen kokemus sulla on ollut sen kanssa? No kehonhallintahan se on loppupeleissä. Mm. Ja se mitään muuta kuin kehonhallinta. Lyönti on paljon erilaisia. Lyönti on tuhansia erilaisia kombinaatioita, mitä sä voit tehdä. Tuhansia eri kulmia, mistä voit lyödä. Mm. En mä voi sanoa, että on mitään täydellistä niin kuin lyöntiä. Mm. Jokaiseen tilanteeseen, jokaiseen sekunnin murto-osa on oma sopiva lyönti. Ei ole semmoista. En mä osaa sanoa, että mikä on oikea lyönti. Sitten kun sulla on säkki tai ihminen edessä, niin kunhan sä osut siihen. Tavoite on osua. Ja niin, osua. Se on vaan kehonhallinnassa. Totta kai kaikki sun kyvyt ja sun aikaisempi niin kuin osaaminen ja sun treeni, sen hetkinen vireystila. Mm. Kaikki tommoset, niillä on iso merkitys, mutta ei se sen kummempaa ole. Et eihän ne niin, kyllä on loppupeleissä yksinkertaisia liikkeitä, mutta sitten yhdessä kädessä ne on yksinkertaisia liikkeitä, toisessa kädessä ne on monimutkaisia, koska jos sä oot väsynyt, että sä et pysty... Jos sun väsyttää, sä et pysty lyödä samalla lailla. Jos sä oot treenannut, sä pysty lyödä samalla lailla. Ei ole sama vireys. Joo, jos sulla on asentoa vaan huono. Et se on kaikki niin liukuvaa ja muuttuvaa. Et ei mun mielestä ole semmoista, niinku, se täydellinen lyönti on semmoinen, mikä onnistuu. Fiksu vastaus. Tämä on tosi, susta voisi tulla hyvä politiikka. Thank you. Ootko seurannut lähiaikoina uutisia? Tai no, tietenkin riippuu vähän mitä uutisia. Varmasti on tosi paljon uutisia, mutta mikä on ehkä nyt tämä aika hot topic... on toi Jenkeissä se yksi tummaihoinen henkilö kohdeltiin tosi huonosti, poliisi brutaali. Onko se joka polvel? Joo, mä näin sen just tänä aamulla, ekaa kertaa. Joo, mäkin näin. Mä näin sen niin tänä aamulla, ekaa kertaa. Mitä sä kuulit siitä, että mikä se juttu on? Mä kuulin, että se henkilö on niin kuin kuollut se
tumma ihonen. Että okay. Et sitä painettiin niin kovaa sillä polvella, että sillä lähti joko taju tai sitten kuollut. Mutta ihan sama kumpi se, tietenkin jos on kuollut, se on paljon pahempi. Mm-hmm. Mutta joka tapauksessa toi on niin kuin tosi kauheat, että mm-hmm. tällaista tapahtuu. Ja pistää vaan miettiä. Ja mä oon jotenkin tosi kiitollinen ja ylpeä Suomen poliiseista, että niin kuin varmasti sielläkin löytyy henkilöitä, jotka on enemmän rasistisia kuin toiset. Mutta tollaista ei niin kuin Suomessa tapahdu. Tai sille ei niin paljon kuin Jenkeissä. Jenkeissä on melkein päivittäistä. Jos niitä pysäytetään, niin ne on silleen, että hey, I'm holding my hands, I'm getting my travel documents tai jotain tällaista, että ne on tosi silleen, että ei Suomessa silleen, kun pysäytetään, niin että ajatellaan, että sua ammutaan. Suomi on edelläkävijä. Mm. Valtio, ryhmittymä, whatever you wanna call it. Mm. Edelläkävijä. Suomen poliisi on vanha organisaatio, 200 vuotta vanha, jos mä nyt oikein, jos mä nyt oikein muistan. Suomen poliisi on tosi kouluttautunut, tosi niin kuin, Suomi on itsessään tosi sivistynyt valtio ja kansa. Ja niinhän on se poliisikin ja kaikki muukin, mikä tulee siinä perässä. Kaikki muut organisaatiot ja kaikki, mikä on ominaista suomalaisille. Mm. Suomen poliisi on tosi kouluttautuneet, tosi sivistyneet ja ihan eri, se on ihan eri meininki tää Suomessa kuin Jenkeissä. Jenkeissä on kaikki mun mielestä ihan siitä niiden ulkopolitiikassa, niiden hallituksessa, niiden, mitkä niin puolustusvoimat, mitkä nyt on. Jenkeissä kaikki organisaatiot, ihan ylhäältä alas, viranomaiset, ihan perusjenkit, perusratchet-jenkit. Yo man, what's up, so, kaikki on mätä, ihan ylhäältä alas. Että se on niinku jenkit. Jenkeis, kaikki tappelee keskenään. Jenkit tappelee kaikkea, joka ulkopoliittisesti myös. Ne sotii kaikkea. Ne ottaa koko ajan sotiin. Ne tappaa ihmisiä. Mitä jenkit tekee maailmassa on paljon pahempaa kuin mitä jenkit poliisit tekee omille kansalaisille. Se on, jenkit on jenkit. Ei mitään uutta. Mä näin tuo keissi aamulla. Se poliisi. Joo, se oli tush keissi. Ei ole hauskaa, mutta niinku, it is what it is. Et niinku, ei mitään uutta. Jenkkien poliisit ja kaikki niiden CIA ja FBI, ne on aina tollaisia, ne haisee sipulilla, kaikki tommonen, niiden toiminta. Et ei se ole mitään uutta. Mä en ihmettelisi, jos Jenkkien olisi vähän ja pääsi sisällissota. Kaikki aseistautuu siellä, kaikki ihan sekaisin. Mm. Talous on sekaisin, siellä on Trump ja Hillary mukaan, niitä olisi pitänyt johtaa. Come on. Jenkit on jenkit. Se on aina sama laulu. Mä en yhtään ihmettele se, että jengi on sille rasismi. Ei se ole vaan rasismi. Ei kyse ole rasismista. Kyse on oikeasti se koko meininki kokonaisuudessaan. Se koko meininki. Polarisaatio. Joo, kaikki on ollut polarisoitu. Tehdään siitä musta valkos jutun. Mm. Lopettakaa. Ei toi tee niinku. Miten sä näkisit, että mikä olisi ratkaisu tohon? Siinä oli, eikö siinä ollut aasialainen kyttä siinä vieressä, kun se äijä piti se kyttä? Mä en ihan tarkkaan. Mä katsoin, että se olisi ollut aasialainen tai joku tiedätkö, espanjalainen, ei espanjalainen, joku meksikolainen. Se koko organisaatio on täynnä mustia, aasialaisia, siis poliisiorganisaatio Jenkeissä. Siellä on eri etnisyyksiä. Rasismi, joo, kyllä mä ymmärrän, rasismi on todellista ja se on ikävä juttu, mutta on miljoona muut ikävää asiaa, joka on ominaista ihmisille. Se, että tossa tehdään rasismi-juttu, en mä nyt tiedä. Jenkeen poliisiorganisaatio, nehän asestautuu ja hampaisia tällä hetkellä. Nehän saa jatkuvasti hirveästi rahaa valtiot. Ne ostaa niitä panssariautoja, lisää aseita, koska ne kansalaisetkin asestautuu siellä. Mm. Lisää aseita. Nehän saa, se on se valtio, joka tukee tätä toimintaa. Niin, ei se ole vaan poliisi. Niin, tai siis se, niin kuin, mitä sitä kutsutaan, sillä on oma termi, onko se toi Military Industrial Complex. Joo, Military Industrial Complex. Sitä se on. Eli ne asefirmat tekee tosi paljon voittoa, kun ne myy ja keksii ja kehittää uusia aseita. Mm-hmm. Ja sitten myy radikaaleille. Joo, ja sit, no sekin, mutta mistä mä puhun tässä on enemmänkin se, että aseita kehitetään. On paljon firmoja, jotka niin kuin alihankkijoita, jotka tuo vaikka ruokaa, vaatteita, erilaisia varusteita, tiedätkö, niin kuin myy tolle USA:n valtiolle. Ja sitten ainoa tapa, miten valtio saa rahaa, on, että käy noita sotia. Niin sitten se tekee tuollaisen jatkuvan niinku pyörän, että okei, pitää sotia, jotta pystytään maksaa
pitää maksaa, jotta pystyy sotiin. Että se toinen kokee toisiin. Totta se kai. On niin hyvä bisnesmalli. Totta kai. Se, sotiminen jos sota ei olisi tietää profitable, jos sodasta ei saisi rahaa, niin ei ketään niin kuin sotisi. Niin, sotiminen tietysti ja sitten luonnonvarojen niin kuin ihmisten kontrollointi. Resurssien hallinta. Luonnonvarojen hallinta, varsinkin öljy. Mm. Ihmisten kontrollointi. Ahneus. Se on ihmisistä ja ongelma ihmisissä. Ihmiskunnassa ja ihmisissä. Ahneut ei ainoastaan niissä military industrial complex, nämä, jotka myy aseet tai tämmöiset, se yksi rikas prosentti NS niin sanotusti. Ahneus ei ole vain ominaispiirre siellä. Se on myös, sitä näkee ihan kadullakin. Joo, niin, frendejä, normaaleissa niin frendejä, jotka on, sä näet, veli, sä oot vähän ahneet. Tiedätkö, semmoisia, se on ihmisellä ominainen ongelma. Ja se vaan ratkaisee sitten, kun ihmiset kokonaisuudessa kehittyy ehkä hengellisesti johonkin parempaan suuntaan. Että aletaan tehdä sellaisia ratkaisuja, maailmanlaisia ratkaisuja, jotka vähentää näitä ongelmia. Mitä musta tuntuu, että yksi niin kuin ratkaisu tähän on se, missä sanoit, toi hengellinen puoli, että keskittyy siihen. Koska jos me mietitään, niin ihmisillä meillä yksi niin kuin perustarve on sitä, että sä pystyt kehittämään itteesi. Right? Ja monesti kehityksen mittarina nähdään, että paljon sä saat tykkäyksiä, katsojia, rahaa loppujen lopuksi, tiedätkö, niin me mitataan ihmisten statuksia rahan perusteella. Se, missä sä asut, mitä sä syöt, mitä sulla on päällä, näähän on status. Materialismi. Niin, materialismi. Ja sitten kun se on ainoa mittari, mitä me käytetään ylipäätänsä siihen, että voidaan hyvin tai kerrotaan, että we good, tai sille we're going towards good or greatness, tiedätkö, niin sanotusti. Niin sitten se tulee ongelmaksi siinä, kun johonkin pisteeseen pitää, jossain pitää olla, niin kuin, ei me voida jatkuvasti niin kuin joka vuosi, että okei, mä tein 10% enemmän kuin viime vuonna. Jos katsotaan firmoja, tavoitteet on tänä vuonna tämä, ensi vuonna se on 5% lisää, että sä voi niin kuin 5% koko ajan mennä, tai voi jonkun verran, tai tiedätkö mitä meinaan. Mm-hmm. Sen takia ehkä just keskittyy sellaiseen niin kuin hyvyyteen, tiedätkö, niin kuin being good, doing good, helping people out, mutta ongelmana siinä on, että ei pysty mitata, koska tiedätkö, katsomalla vaan sua ihmisenä mä en pysty sanoa, kuinka hyvä sä oot, mutta sä tiedät itse, kuinka hyvä sä oot ja kuinka paljon sä tuotat lisää arvoa ihmisille ympärillä. Niin tuo on ihan hyvä pointti. Tuo materialistisuus, niin kuin materialistisuus se, että niin kuin ei ole riittävästi niin kuin, ihmisiä tulee jatkuvasti lisää maailmaa. Ylikansoittautuminen iso ongelma, liikaa jengiä, ei riittävästi ruokaa, ei riittävästi luonnonvaroja. Sitten on se puoli kanssa, että just se itsekeskeisyys, itsekkyys, ahneus, vallanhimo. Mm. Ne on liian voimakkaat niin kuin ihmisten niin kuin pääkopassa tuommoiset asiat. No, sehän viittaa just sitä, että se hengellinen puoli ehkä ihmisissä ei ole vielä sillä tasolla, mitä se pitäisi olla, jotta ihmiskunta voisi paremmin. Mm. Niin. Mitä, jos sulla olisi rajaton määrä resursseja, iso budjetti, mitä sä itse niin kuin näkisit, että mihin kannattaisi vaikuttaa, tai mikä olisi ensimmäinen askel, mitä voisi tehdä, jotta me voitaisiin kaikki paremmin, tai ei tulisi ennaltaehkäistä ylipäätään sellainen niin kuin rasismi, sota. Nyt sulla on niin kuin rajaton määrä resursseja, sä voit pistää niin kuin kaikki fiksummat ihmiset yhteen. Wow, no siis mä en ole business specialisti. Mä ehkä palkkaisin liikeala. Vaikuttaisit, kun sä et pysty kuitenkaan. Sanotaan, että mulla olisi ne tietyt aatteet ja tietyt hyvät positiiviset ajatukset, asiat, mut se, että miten mä niinku käytännössä toimeenpanen ne, jos mulla olisi rajaton määrä resursseja, niin en mä osais. Mun mä taattisin varmaan erittäin taitavan tiimin niin kuin kaupallisella puolella, tieteellisellä puolella. En mä osaa sanoa. En mä osais ite, jos mulla olisi rajaton määrä resursseja. En mä osais. Totta kai mä haluaisin olla vaan parempi ihminen lähtökohtaisesti. Ja mä lähtökohtaisesti lähtisin joka päivä duunaamaan parempia asioita. Mm. Niin kuin mä sanoin ekaksi, take care of your family. Ja sit take care of yourself, then your family, then try to take care of the whole world. Niinhän se menee, mutta niin kuin tollaisia on mulle ehkä perusajatuksia, mutta ei mulla oikein ole sellaista niin kuin ratkaisua. Tällä hetkellä, niin nyt, jos mä nyt heti sulle sanoisin, en mä ole niin edes pitkälle miettinyt. Ei mun välttämättä olisi niin kuin sellaista ratkaisua, että mä en ole vielä niin kuin täältä, mä en ole niin
osaavainen vielä, että mä pystyisin iso budjetilla tehdä paljon hyvää. Että niin, aika äkkiä, sanotaan, että mulla on nyt 5 miljoonaa euroa tilillä, aika äkkiä. Mä olin, bro, onkin uuden kämpä. Uuden kämpä, mä oon isomman kämpä, mä haluan tää auto. Ja jotain tommosia juttuja. Mä olisin saleen vielä vähän materialistinen, tiiäksä. Koska, niin, I don't know. Mut, se on aina semmosia niinku arkisia prosesseja. Arjen kanssa täytyy yrittää niinku aina niin kuin kehittyä ja parantaa itteensä, siis jokaisessa osa-alueessa, niin hengellisen, onko se materialistinen tai hengellinen, tai ihan mikä vaan niin kuin osa-alue, niin joka päivä se on hyvä, että ihminen vai pyrki kehittyä. Mä itse niin kuin olen miettinyt tätä asiaa, ja osittain niin kuin Khan Vision on se syy tähän asiaan, tai siis mulla on ollut aina niin kuin tarve tehdä jotain, mikä on meaningful, mistä saa niin kuin, mikä luo lisää merkitystä mun elämään, koska loppujen lopuksi elämän yksi tärkeimmistä asioista, että sulla on merkitys, sulla on syy, sulla on asioita, mitä sä haluat tavoittaa. Niin mitä mä näen, että monesti niin kuin vanhempi sukupolvi on vaikeampi muuttaa heidän ajatustapojaan monista eri syistä. Varmaan yksi niistä syistä on se, että sä ajattelet just, että sun ajatukset on sinä ja sä oot ollut 10 vuotta rasisti ja sitten yhtäkkiä sä vaihdat. Se muutos voi olla tietysti tosi niin kuin pelottava silleen, että onko mä elänyt valhetta 10 vuotta, että sä alitajunnassa ajattelet tolleen. Niin sen takia mä sanoisin, että niinku keskittyy nuoriin. Nuorissa on tosi paljon potentiaalia. Nuori ei ole turmeltu niin pahasti kuin vanhempaa sukupolvia. Vanhempi sukupolvi on ehkä yrittänyt ja sitten joku ei ole onnistunut, ja sitten on silleen, mä en jaksa, tiedätkö, ihan sama. Tiedätkö, mitä meinaa? Niin sen takia just, tiedätkö, tähän podcastiin tuoda just erilaisia ihmisiä, tiedätkö, jotka on niinku inspiroa. Musta tuntuu, että jokaisella meillä on tarina, mistä me voidaan oppia jotain. Ja kertoa, että miten on itse niinku handlannut erilaisia tilanteita ja mitä kannattaa tehdä niinku tulevaisuudessa. Mut joo, we wish, tai siis niinku tosi surullinen toi tarina, mitä tapahtui siellä Jenkeissä. Ei ole ainoa tarina, on niin kuin muutamia vuosia taaksepäin. Moni ihmisiä niin kuin nähty, kun vaan niin kuin ammuttu suoraan vaan kadulla. Ja periaatteessa tämä on hyvä, että on sosiaalinen media tällainen, että nämä ihmiset saa jotenkin heidän niin kuin ääntä ulos. Ennen kyllä kuin se ei ollut sitä, niin ei pystynyt oikein kuvaamaan mitään. Sori, mä koko ajan tuun niin väliin. Ei, mä haluan, että sä tuut väliin. Yep. Pysäytä mut. Chop me out. Man, I don't know how to choke. That's the MMA guys. They do that shit. Mut siis joo. Mut mä sanoisin, että mun mielestä niinku mun mielestä sääntönä on se, että jokainen tämmönen toimeenpaneva organisaatio, on se sit poliisi tai tämmönen voimaa käyttävä organisaatio, mun mielestä se on niinku melkein sääntö, että joka ikisessä valtiossa maassa, niin ne, jotka pitää sitä niinku toimeenpanevaa valtaa, niin ne siellä on joukossa ihmisiä, jotka tekee aina vääryksiä, käyttää sitä voimaa liikaa. Et se on vain Jenkeissä. Mä oon ihan varma, että jos menet johonkin Intiaan, niin siellä poliisi saattaa... Niin, Suomessa... poliisi on voinut kanssa ihan yhtä hyvin poliisi... Jari Aarnio, hyvä esimerkki. Niin, esimerkiksi. Ota Jari Aarnio yhtenä esimerkkinä. Kai niin kuin ilman sääntöä, joka ikisessä osa-alueessa, organisaatiossa, työpaikassa, perheessä, kaikkiaan löytyy näitä yksilöitä, jotka ei ole vielä, tiedätkö, ne on vaan sellaisella tietyllä niin kuin aaltopituudella, että ne niin kuin tekee tällaisia vihatekoja, tai käyttää voimaa liikaa, tai tekee tällaisia virheitä, missä ne aiheuttaa, tiedätkö, aiheuttaa vahinkoa ja harmia muille ihmisille. Se on vaan poliisi, se ei ole vaan valkoiset poliisit, se on vaan, se on joka ikinen maa, ihmiskunta, rotu, jokaisessa ihmisryhmässä on tätä niinku kehityksen tasoa, joka on vielä niinku aika matalalla. Et niinku, se on tosi harmi, mitä mä katsoin, mutta se ei mitään uutta. Tuossa tuli mieleen, kun sä sanoit niinku valkoinen poliisi tai tälleen. Niinku, mitä mieltä sä oot siitä, kun monet niinku puhuu semmoisista, tiedätkö, white privilege ja tällaisista asioista? Oh, mä en jaksa kuunnella sitä. Joo, mutta siis niinku, niin. Siellä on straight up white niggas. Excuse my language. Siellä on straight up valkoisia, jotka teet se ihan köyhyydessä. Ihan, ei niillä ole mitään. Ei sinne tule mikään white privilege auttaa niitä. Musta tuntuu, että jokaisella meillä on privilege in something in life. Joo, jos ihminen on itse vastuus, jos sä haluat oikeasti päästä jostain huonosta tilanteesta pois, se on susta kiinni, sä oot itse vastuus siitä, että sä pääsit siitä pois. Se ei auta, että sä oot koko ajan rasismi. Siis tää näin Jeesus on mun, näin.
Se on itsestäkin. Siinä on osittain... Ne on iso, ne on negatiivisia. No, I'm not saying, että ne olisi niinku, että no, et näitä täytyisi ottaa kevyesti. Että rasismi täytyisi ottaa kevyesti. Mistä sanon? Mä sanon, että ja ne on iso negatiivisia forces. Niinku, ne oikeasti työn... joo, ne oikeasti... Niinku, ne saattaa oikeasti hankaloittaa elämää ja tollaista. Mutta niinku, niin kuin mä sanoin, yksi monista ongelmista. Ja rasismia... Niin. Tai silleen, että niinku, ehkä mitä sä yrität tässä sanoa, jos mä oon oikeassa, on enemmänkin silleen, että okei, rasismi on siellä, mutta itkemällä asiat ei muutu, vaan tekemällä asioita. Tai silleen, niinku, että let's try to do something concrete, tiedätkö? Jos on jotain, mitä me voidaan tehdä, niin tehdään se. Ja siinä on kaksi tommoista niin kuin main juttua, mitä olisi hyvä tuoda esille. Niin kuin asioista valittaminen ja totuuden esille tuominen huonoista asioista. Ne taitavat tota edelläkävijät, niin ne osas tuoda tosi rauhanomaisesti ja asiallisesti vääryksiä esille. Se saattaa olla liittyä rasismiin ihan sama, mihin se liittyy, ihmisoikeuksiin. Ja sitten on niitä, jotka vaan valittaa ja on vihaisia. Ja niin kuin counter racism. Ne on, oh man, white people, jotain yleistää itse. Että niin kuin asioista valittaminen jatkuvasti, niin come on, ei kukaan jaksa kuunnella koko ajan valitusta tälleen. Ja sit kans toinen juttu on se vastarasismi. Et sit on niitä muita ihmisiä, jotka sit ne on rasistisia valkoisia kohtaa selkeästi. Ei ne myönnä sitä, mutta ne on rasistisia. Esimerkiksi Nation of Islam. Mä en ole perehtynyt siihen, mutta mä voisin kuvitella. Ja mä ymmärrän, miksi se tuli. Koska tiedätkö, jos sä jatkuvasti koet sellaista tietynlaista rasismia, niin kuin fyysistä rasismia, puhutaan KKK. Se aiheuttaa vihaa. Se aiheuttaa vihaa. Niin, totta kai. Sä oot tappanut jonkun isän, niin mitä sä luulet, niin, että sen poika haluaa tehdä? Tappaa niinpä. Sut ja sitten vaan jatkuu tommonen tietynlainen snowball-efekti. Jos ne Ku Klux Klan-tyypit on tehnyt viharikoksia, tappanut, niin siinä on vasta, siinä kaikille teolle on vasta niin kuin, semmoinen vasta. Kaikuta. So every force is a counter force. Siinä sit tulee viha takas. Ennen, sama kuin jos miettii Israelia. Ja sama juttu, mitä ne tekee, ne tappaa jengiä. En mä yllättyisi, jos joku päivä, anteeksi kun mä puhun näin raskaasti tässä, mutta en mä yllättyisi, jos joku pommittaa Israelia. Tiedätkö, maan tasalle. Mä en nyt puhu joku, mutta en mä yllättyisi, koska ne on aiheuttanut niin paljon vihaa itteensä kohtaan. Niiden tekemisillä. Mä en nyt puhu israelilaisista kaikista, mä puhun niinku kokonaisuudessa, mitä on tapahtunut sillä alueella. Sillä alueella ja ehkä, mikä se nyt, oliko se Ariel Shannon vai mikä se oli se? Netanyahu, come on, on tässä tyranne, kyllä se huomaa. Mutta siis niinku, not to be all political, mä en tykkää politiikasta itse niin paljon. Mutta niinku, samoittu jengit. Jengit on aiheuttanut hirveästi niinku vihaa itteensä kohtaan. Niin en mä yhtään ihmettele, että jos niinku tulevaisuudessa jos on konflikti, niin niitäkin kohtaan hyökätä. En mä yhtään niinku ihmettele. Tässä on kaksi asiaa. Toi Anthony Bourdain, joka kuoli vähän aikaa sitten, pari vuotta sitten tai vuosi sitten, niin se teki hyvän dokkarin siitä No Reservationista niinku Palestiinasta. Niin se on aika mielenkiintoinen, että mä ehdottaisin ihmisten katsoa sitä. Toinen asia on ylipäätänsä niin kuin se koko politiikka on yksi sotku. Ja me ei oteta ehkä, niin kuin mä tiedän, voit olla samaa mieltä siitä, että me ei oteta kantaa silleen, että mitä siellä tapahtuu siinä mielessä politiikassa. Mutta enemmän se, että miten ihmisiä kohdellaan. Tiedätkö, että hei, kyllä siitä niin kuin huomaa, että jos jotain kouluikäistä niin kuin sotilas osoittaa aseella, tiedätkö, niin että kyllä se tuo traumoja sille lapselle. Jos joku kaikki on nähtävissä. Jos joku lapsi näkee, että se faijaa hakataan, tiedätkö, mitä sä luulet? Se on ihmeellistä, jos siitä pojasta ei tule terroristia. Mä en pitäkään sanoa, että se on ok. Mä toivon, että näitä ei tapahtuisi ylipäätänsä puolin tai vastoin. Kaikki on niinku, niille, joita kiinnostaa, niin se toi mitä tuo tapahtuu, Palestiina, Israel, niin kaikki on nähtävissä. Kaikki, mitä siellä tapahtuu, jos joku haluaa selvittää totuuden, se riittää vaan, että menee oikeasti katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Niin sit näkee, mitä siellä tapahtuu. Sitten on monia esimerkkejä. Sekin, koska mä oon itse muslimi, niin tää on vähän paha silleen puhua omien puolesta, tiedätkö niin sanotaan. Ja se, että jengi vaan meni sinne, ja tää on meidän, ja kleimasi sen. Mä en tiedä, oliko ne uskonnollisia, juutalaisten uskonnollisia teksteihin liittyvä, niinku, semmoinen mukamas, että ne saa, että se, koska niillä on jossain kirjoissa jotain mainittu jostain maan alueessa, että ne mukaan voi tulla ja ottaa sen niin kuin tappamalla. I don't know, man, mutta loppupeleissä, it's just politics.
Tiedätkö, loppupeleissä mun mielestä politiikka ei tule muuttaa maailmaa parempaan suuntaan, vaan ihmiset joutuu tulla yhteen ja ihmiset joutuu hengellisellä tasolla kehittyä vähän korkeammalle, jotta maailma muuttuisi varmaksi paikassa. En usko, että politiikka, se ratkaisu on politiikassa, koska politiikassa on myös hirveästi roistoi, hirveästi jengi, joten ei niitä oikeasti... Ei niitä kiinnosta, tiedätkö? No vaan siellä, että ne tienaa hyvin. Mä oon vähän silleen eri mieltä, koska tiedätkö, jonkun pitää tehdä politiikkaa. Nämä systeemit, tiedätkö, pitää, they need to be run. Niin, mutta totta kai siinä mielessä, koska tämä maailma on rakentunut, niinku, tämä maailma on tällainen tällä hetkellä. Mutta mä puhun siitä ratkaisusta. Valta on sellainen, mikä niinku houkuttelee ihmisiä. Sinne hyvät ihmiset haluaa valtaa, tehdä, jotta ne pystyisi tehdä hyviä asioita. Mm-hmm. Ja huonot ihmiset haluaa valtaa, jotta ne saisi myös valtaa. Right? Mm-hmm. Ja sitten hyvissä ihmisissä ongelmana on se, että ne ei käytä sellaisia huonojen ihmisten taktiikoita. Ne ei osaa ajatella samalla tavalla kuin pahat mm-hmm. ihmiset. Niin sitten totta kai niin kun niillä on ylilyöntiasema siinä mielessä. Älytkö mitä meinaan? Et, totta kai. Että ne käyttää sellaisia taktiikoita, mitä hyvät ei edes pysty ajatella, tiedätkö? Mm-hmm. Niin sit sen takia sinne niinku päätyy ehkä enemmän niinku huonompia ihmisiä verrattuna hyviä ihmisiä. I don't know, man. It's loppupeleissä, kun miettii maailmanmenoa, it's really messed up. Kun miettii nyt, mietitään boksi ulkopuolelle, mietitään vähän Suomen ulkopuolelle, niin tilanne maailmassa on tosi niinku paha. Et that's what it is loppupeleissä. Mut voidaanko me tulevaisuudessa ihminen oppii kantapää kautta. Kyllä mä uskon, että jos jonain päivänä niinku niin kuin maailma tulee parempi paikka, mutta tällä hetkellä ei se ole, eikä se näytä siitä, että lähitulevaisuudessa tulee olemaan. Mutta jossain vaiheessa tulee, pitää olla aina toivoa ja pitää aina luottaa siihen, että ihmiskunta loppupeleissä pääsee yli. Kaikki. Samalla kun sä itse pääset, oli sun henkilökohtaisesti, sanoit, että mulla on henkilökohtaisia vaikeuksia elämässä, mä tuun aina pääsee ohi, niin sama pätee kokonaisuudessa. Ehkä ihmiskunta on jonain päivän pääsee näistä ongelmista, minkä kesken me eletään nykyään, että pääsee ohi. Ja mä näen niinku sellaista ihanaa aikaa niinku koko maailmalle, mutta tällä hetkellä it's not that. Suomessa on hyvä olla toistaiseksi. Suomi on ainutlaatuinen tilanne tässä tällä hetkellä, jos miettii maailmaa. Maailmanlaajuisesti. Mehän eletään ihan niinku... Paratiisi. Niin, se on melkein paratiisi verrattuna sitä helvettiä, missä muut joutuu kasvaa ja syntyy kasvaa. Se voi olla myös jenki. Se voi olla, että jenkissä sun tulee joku... Cancer, ja totta kai jenkit on raffimesta. Totta kai se on raffimesta. Totta kai. Mut mä sanoisin myös siihen, että osittain maailma on aina ollut aika raffi, jos katsoo historiaa. Ja osittain myös siinä on se, että me tiedetään enemmän niin kuin pienimmästäkin tapahtumista. Ei silleen sanoa, että se tumma ihosen kohtelu oli jotenkin pieni, mutta se on pieni niin kuin in the grand scale of things, kun esimerkiksi niin kuin armeijat. Eri maiden armeijat hyökkää maihin ja raiskaa ja tappaa ihmisiä, niin onhan se pieni verrattuna siihen. Mutta me tiedetään myös pienemmistäkin asioista enemmän, mitä maailmalla tapahtuu. Et se ehkä myös vaikuttaa siihen, että miksi me ollaan tätä mieltä. Mutta me eletään myös parempia aikakausia verrattuna niin kuin 100 vuotta taksepäin. Niin kuin, jos katsotaan medicine-wise, tiedätkö, meillä on enemmän totta kai. Tieteet, globalisaatio... Joten siis tietää ylipäätään. Joten tiedätkö, viiltäkö teidän ranteet vielä auki? So there's still hope. Of course, there's always hope. Ken tietää kauan siinä menee, mutta there's always hope. Ja niin, sanotaan, että mä uskaan täysin sanoa, että ehkä 200 vuotta menee, niin ehkä silloin on parempi tilanne. Mutta kyllä mä tiedän, että siinä kestää, koska ihmisluonne on oikeasti semmoinen, että kantapää kautta. Ihminen on valmis, ihminen voi käydä monta maailmansotaa. Tiedätkö sä ennen kuin... Come on. Ja sitten vähän pääsin, sitten on hetki rauhaa, koska jengi kertoo, että 200 miljoonaa ihmistä kuoli Euroopassa. Tämä ei ole siistiä. Ollaan hetken rauhassa ja sitten taas kylmäsota, sitten taas sitä. Et ei, ihminen on niin vallanhimoinen ja ei opi. Ja kaikki tieteelliset edistykset, ne menee heti kaikki tällaisiin niinku, aseteollisuuteen. Siellä raha liikkuu. Niin, ja sieltä se pikkuhiljaa sitten valuu niinku. Tavallaan normaali ihmisten hyvinvointi. Internet oli keskitty armeijan. Joo, se aina menee aluksi. Mutta sitten myöhemmin me ihmiset käytetään niitä puhelimet, GPS, kaikki tällaiset on niinku keksitty. Ja sitten vasta lopuksi se tulee niinku meidän normiin tavisten niinku elämään. Että se on aluksi muilla. Tiedätkö, monet sanoo sitä, että niinku uskonto on se syy, miksi meillä on niinku sotia ja kaikkea tällaisia. Että ihmiset sotii. Mä oon eri mieltä. Mun mielestä resurssit on ne syy, miksi ihmiset sotii. Ehkä uskontoa käytetään motiivina.
Mun mielestä ensimmäinen ja toinen maailmansota, niin ne on purely, you know, about money. Todellinen sotava kenraali, strategisti, se käyttää mitä vaan. Se voi olla mitä vaan. Se voi käyttää uskonto. Se voi radikalisoida ihmisiä uskonnon avulla, että ne sotis sen ihmisen oman agendan vuoksi. Se voi olla mitä vaan. Minkä tahansa syyksi. Niitä syitä voi olla vaikka mitä. Se voi olla vaan kostohimo. Kostohimo voi olla riittävä syy, että joku ihmisryhmä sotii toisen ihmisryhmän kanssa. Sitä on ollut tapahtunut historiassa. Sitä tapahtuu edelleenkin. Se vaan riippuu siitä tilanteesta. Mikä se strategia on ja mitä me tarvitaan, miksi me soditaan. Se vaan riippuu siitä tilanteesta. Mun mielestä niitä syyt on niin paljon. Että en mä voi mennä yleistä, että uskon toi syy kaikki. Come on, man. Ei toi totta. Kaikki tietää, että toi totta. En mä voi sanoa, että No, mutta on aika semmoinen yleinen käsite, mitä niinku kuulee tosi paljon niinku varsinkin ateisteilta. Ei silleen, että kaikki ateistit on samaa mieltä asiankaan, mutta silleen, että monesti ihmiset vihaa uskontoa. Ja mä ymmärrän, miksi ihmiset vihaa. Keskiajalta, että se niinku uskonnon nimellä tehtiin aika pahoja asioita. Mutta ne on ihmisiä. Se juttu on siinä, että ihmiset, uskonto erikseen, ne on ne ihmiset. Se on se ihmisongelma. Se ongelma on ihmisten tavallaan niiden ajatuksissa, tunteissa, teoissa. Siinä löytyy nämä syyt. Ihminen haluaa olla vallanhimoinen. Ihminen haluaa olla. Ihminen on valmis tappaa. Tapetaan kaikki ihmiset. No ei, se oli vitsi. Pitää olla varovainen. Joku ottaa tietysti niin kuin tästä snippetin ja pistää YouTubeen silleen. Kato mitä muttakin sanoo. Radikaali muslimi. You should know better than that. You should know Count Vision better than that. Yeah, but you know. Niillä tulee aina olla joku mielipide. Se on mitä sanoo, tiedätkö? Mun broidi sanoo semmoisen hyvän sanonnan, niin kuin, tai se on itse asiassa Star Warsista, kun Yoda pistää Luke Skywalkerin mennä siihen tiettyyn luolaan tai siihen mestaan. Sitten se kysyy, että mitä mä löydän siellä. Sä löydät just sitä, millä sä meet sinne sisään. Et jos sä haluat nähdä jonkun asian vääränä, niin sulle tuodaan mitä todisteet, niin sä näet sen just vääränä. Niin kuin ylipäätänsä tämä pätee kaikkiin, että mä en puhu mitenkään niin kuin uskonnossa siinä per se, mutta silleen, että, niin kuin, että okei, vaikka klaani, tiedätkö, toi klaani on tällainen ja mun klaani on tällainen, tiedätkö, tai toi perhe on tollainen ja puhutaan pahaa, tiedätkö, niin sitä aina vaikka ne teki syviä asioita, no mitä sitten, se on tehnyt pahaa asioita, tiedätkö, you know? Ihminen ei voi niin kuin vihata toista ihmistä sen uskonnon takia. Se voi vihata toista ihmistä ihan väriä takia. Ei ole mitään syytä, miksi vihata toista ihmistä lähtökohtaisesti. Eli kaikki, joilla on tommonen niinku kulma jonkun ihmisen, niinku, tavallaan, että mä haluan tuntea, että I want to feel some type of way about this person or because of his religion or his ethnicity. Ja se on lähtökohtaisesti väärässä. Ja, no sä tiedät, profeetta on varmasti opettanut paljon tähän liittyviä asioita, että ihmisiä kuuluu kunnioittaa, kuuluu rakastaa. Sun pitää tuntea rauhaa kaikkea kohtaan periaatteessa. Kaikki on, sä oot olemassa, kaikki on sun vuoksi olemassa niin kuin rakkaudesta. Ei sun olemassaolo ja maailman kaikkeuden olemassaolo ole täällä niin kuin vihasta. Että sehän on niin kuin ihan selkeä juttu. Ehkä sen voi kiteyttää siihen, että be a mercy to the creations. Että on siunaus ihmiselle, äläkä taakka. Se on ehkä hyvä, tuo on tosi niin hyvä. Paikka lähteä liikkeelle. Niin sitten mä olin tehnyt shoutoutteja tuosta Foodiksen seuratoiminnasta. Mutta mun täytyy tietysti, kun on kyse urheilusta, mun on pakko vielä niinku mainita. Niin, mulla on pakko mainita vielä niinku oma henkilökohtaisen bokraus, että mikä on kasvattanut tosi paljon just niinku seuratoiminta nyrkkeilylajissa on erittäin hyvä. Ja mä veikkaan, että se myös on ollut monille ihmisille semmoinen niinku pelastus tai semmoinen tie, mitä ne pystyy olla turvallisessa ympäristössä, oppii kunnioittamaan muita, oppii itsestään uusia asioita. Ehdottomasti. Ja lähtökohtaisesti ihan vaan niinku the basics, niinku treenipaikat, treenivälineet, valmentajat, liitto, niin ne on mahdollistanut monien niinku vahvojen persoonien niinku tavallaan esille. Unelmien toteuttamisen. Niin, unelmien toteuttamisen vahvoja persoonia.
ja tosi taitavia niin kuin urheilijoiden esiintulo. Joo, seuratoiminta, shout out, Helsingin Athletic Club, se on mun ensimmäinen seura, tai se seura, mihin mä tulin tavallaan. Mun on pakko tehdä shout outtia Tapanen erä, Jari Johansson, aikoinaan hänkin oli nyrkkeilijä aikoinaan, valmentajana erittäin tunnettu noissa piireissä. Helsingin Tarmo, big shout out. Mm. Helsingin Tarmo tuo, sanotaan nyt mesta. Eikö se Sörkäs? Ei Sörkäs, kun siinä Vallilas. Vallilas, joo. Helsingin Tarmo, shout out. Marko Mets, hyvä valmentaja, hyvä tyyppi. Hyvää sit, työtä tekee. Kaikki tekee hyvää työtä, ehdottomasti kaikki tekee hyvää työtä. Ja sitten kilpailijat, mulla on pakko tehdä shout outti, Assem Nuali, mulla lupasi tehdä shout outti. Joo, me mietittiin, että joku päivä voisi tehdä yhteisen podcastin, joo, joo. Tuodaan Assen tänne ja sitten todellakin. Olisi täällä. Niin. Se on edustanut paljon Suomea, tehnyt erittäin taitava ja talented boxer. Ja sitten Rafael E. Cruz, shout out. Raffe, sä tiedät Raffe, shout out. Joo. Rafael E. Cruz. Ja pakko sanoa, what että a fighter. Rafael tykkäsi tästä Convision pagesta. No niin. Much respect, meillä on paljon yhteisiä kavereita ja kuullut hyvää äijästä. Todellakin. Itse asiassa me oltiin samassa ala-asteella. Okei, no niin. Ja sitä kautta niin kuin eka kosketukset, mutta sitten mä vaihdan ala-astetta. Niin. No niin, pieni maailma. Pieni maailma. Itä on pieni, pienempi kuin mitä me luullaan. Sitten shout out Simon Laguerre. What a fighter, Simon Laguerre, nyrkkeilijä. Nyt on vaan nyrkkeilijöistä. Joo, ei mitään. Mutta siis niin, Simon Laguerre, pakko tehdä shout outtia. Ketäkään muut? Mä haluan kaikille tehdä, että osoittaa kunnioitus. Sitten on vielä Ami Nuri, shout out, 4-kertainen Suomen mestari, Pohjoismaiden mestari, big shout out. Ja Timo Liljeroos, Helsingin Tarmosta. Me oteltiin joskus aikoinaan, mä sain ensimmäisen tappio Timo Liljeroosin hoivassa hyvän nyrkkeilijän kanssa. On vaan tuli törmätty niin moniin hyviin persooniin, hyviin nyrkkeilijöihin. Ja oli pakko antaa vähän shout outtia. Totta kai, ja jos nämä henkilöt, jos joku niiden friendit tai nämä henkilöt katsoo itse tätä showt, niin ihmeessä pistäkää DM:iä. Todellakin. Tosi mukavaa, että päästä juttelemaan. Ja arvaa, ketä meidän pitää shout outtaa vielä. No? Forasek Security. Forasek. Imra Zali, shout out. Oletko nähnyt se treenivideoit? Imra, my homeboy. Oletko sä nähnyt Imrasin treeni? Se on siinä vasta inspiraatio. Mulla on niin confident olo, että mä tunnen Imrasin ja me ollaan samasta maasta kummatkin bangladesilaisia. Se, että mä tunnen ja tiedätkö, if things go down, tiedätkö, I have my homeboy, yep. Tiedätkö, niin yep. That in itself, tiedätkö, niin kuin, tuntuu hyvältä. Tuntee yep. Tällaisia äijän nyrkkiä, kun mun kaksi nyrkkiä. Hyvin tyyppi. Ihan pienestä lähtien tutustuttu. Mä oon kyllä sanonut Imrasille, että tuu ihmeesti, että se vähän juttelee podcastissa. Se on silleen, joo, katsotaan. Hyviä tyyppejä, kaikki hyviä tyyppejä, hyviä muistoja kaikkea kai. Mä en katso vaan taakse, tiedätkö, niin tulee hyvä fiilis, kun muistelee. Mutta tää on just sitä, tiedätkö, se elämä on just sitä, että sä tuotat tällaisia niin kuin moments, tällaisia hetkiä. Koska mikä meidän elämä on, se on vaan sum of moments. Mm. Ja mitä enemmän me pystytään niin kuin koskettaa ihmisten sieluja, tiedätkö, erilaisissa hetkeissä. Olkoon se sellainen hetki, että joku katsoo tätä Convisionia, tiedätkö. Että et sillä on hyvä olo, tai sillä on semmoinen turvallinen ympäristö, sillä on semmoinen, tiedätkö, että se saa motivaatio, tai se saa semmoisen hetken tai oivalluksen oppii jotain, tai, yep. Tai kommentoi tonne. Kommentoikaa ihmeessä, että mä kyllä aina vastaan. Niin it's all about that. Ja tämä on myös yksi syy, miksi mä tykkään tehdä tästä, että mä pystyn, I can capture these moments yep. And share it with the world. Yep. Ja sitten sit kanssa just, se on tosi tärkeää. Ja just me eletään Suomen pieni valtio, ja fight game on niinku, varsinkin länsimaissa, se on iso, niinku, iso meininki, kun katsoo UFC:tä, katsoo Bokraust. Ja sitten kun katsoo näitä tyyppejä, jotka on niinku, täältä, ai niin, shout out Arslan Bors Katayev, Road to the Olympics 2021. Nice. Mut niin, siis tosiaan, niin katsoo jengiä, kyllä täältä tulee, niinku, täällä on kova niinku, tuuli tällä hetkellä, täällä on hyviä niinku, kamppailijoita, hyviä taistelijoita. Miten nämä nytten olympialaiset on peruttu, eikö se ole? Ne piti olla 2020 Tokiossa. Joo. Ne on siirretty nyt ilmeisesti 2021. Saa nähdä, mitä tapahtuu. En mä oikein tiedä, mikä sen
kaikki on vähän sekaisin. Kaikki on sekaisin, joo. Talous on sekaisin, duunit on sekaisin, ihmiset on lomautettu tosi paljon. Tosi ikävää, mutta hei, me opitaan näistä ja mulla ei mitään ratkaisua siihen. Että, totta kai, niin kuin, totta että, kai. Että toivottavasti ekspertit hoitaa, tekee tehtävänsä, me ei voida mitään muuta. Ollaan ylipäätänsä, kato, vaikka me ei pystytä tehdä asialle mitään in a grand scale, mutta ollaan ystävällisiä toisiin kohtaan, ollaan niin kuin ihmiseksi, niin. Kaikilla on vaikeaa, niin. Toisilla enemmän kuin toisilla. Ja jos me pystytään niin kuin antaa toiselle tietysti jonossa tilaa tai jotain tämmöisiä pieniä niin kuin tekoja. Pieniä arkisia tekoja. Mm. Kaikki lähtee periaatteessa siitä. Mm. Ja joku päivä me voidaan olla se henkilö, joka tarvii just sitä apua. Ja ehdottomasti. Ja saadaan sitten se apu, niin silloin se... Ja ehkä me ei saada, mutta silti sä teet sen asian oikein. Niin. Ei pitäisi tehdä niin kuin asioita vaan sen takia, että saisi... Kaikkea bisnestä, kaikkea sä et voi mitata, että okei, mä autan tätä kerran, että saaks mä nyt kaksi apuyksikköä niin. takas, tai niin. saaks mä saman verran takas. Ei. Niin, tai sulla on kamera, ja sit sä annat ruokaa kodittomalle, ja sulla on se kamera sen naamassa, mm. että sä voit niinku sun omaa egoa siinä kasvattaa. Ei, sun pitäisi olla, sä teet asioita sun oman sisäisen hyvinvoinnin vuoksi myös. Mm. Sä teet hyvää, että sulla tulee hyvä olo. Mm. Ja sen pitäisi riittää. Mm. Mm. Jos sä teet pahaa, siellä on sussa jotain niinku sussa jotain pahaa mitä sä sit ruokit kanssa. Mitä mieltä saat niinku tosta tuli mieleen toi ylipäätään se tommonen YouTube kulttuuri missä tiedät sä tehdään social experiments tiedät sä niinku että annetaan jollekin rahaa tai jotain tällaisia asioita tiedät sä. Mä itse niinku I find it distasteful tiedät sä. Se on show. Se on semmoista kitkerää show. Bitter is bitter entertainment mun mielestä. Mm. Kitkerää showta. Come on. Voi vähän luovuutta niin ne tällaiset tubettaa, että ne pystyisi tehdä paljon mielenkiintoisia juttuja. Mutta kun se kerää katsojia, kerää lukemia. It's all about the statistics. Mm. Kerää katsojia, kerää lukemia, ne saa enemmän fyrkkaa. Mm. Jokainen omaa tavallaan. It's the world that we live in, ja me myös... Kyllä ne saa kuulla sitä kanssa. Kyllä ne saa sit, kun ne tekee tommosia, niin kyllä ne saa sit kuulla. Kyllä jengi arvostelee. Ei niin kuin oikeutetusti. Come on, man. This. Tuo on varmaan sama juttu, mikä voisi päteä myös Milan Jaffiin, tiedätkö? Niin. Mutta se on nuori, se on junnu. Se tulee oppii. I hope so. He gonna learn today. Yeah. Se on nuori, se on junnu. Kaikki junnu monet. Milan Jaff se muistuttaa niin monta eri tyyppiä, ketä mä tunsin nuorena. Jep. Mutta se ero on vaan siinä, että meillä ei ollut silloin mobiilidataa ja semmoista quality camera. Totta kai. Että pystyisi niinku pistää kaikkea julki samalla tavalla. Mutta se vaikuttaa kanssa, kun sitä katsoo, niin kyllä se vaikuttaa hauskalta kanssa. Mm. Onko se hauskalta ja se persona vaikuttaa kanssa tosi sellaiselta. Sillä on semmoinen hauskuus se persona, puolestaan vetävä persona. Karismaattinen. Karismaattisuus on aika ovelo-oloinen tyyppi. Joo. Nyt, mitä mä oon kattonut. Tyhmä on. Joo, mutta... Mm. Bro, the more stupid down. Things you do, the more you gotta watch your back. So, yeah. Milan Jaff, you gotta be careful, bro. Because you know, sometimes people get to joskus silleen... You couldn't go to my hood and do that shit. Mm. Tiedätkö? 00630 maulla, kun jengi tietää. Mut tiedätkö, oh, yeah. That's the thing, tiedätkö, että you piss off the wrong person, tiedätkö, yep. You might have to pay your life for it, tiedätkö, in some part of the world, tiedätkö. Joo, totta kai. Aliarvio ikin jengi, tiedätkö. Totta kai. Niinku ylipäätänsä, tai nyt vaan Milanille, mutta silleen, niin että sä et ikin tiedä, kuin flipannut se toinen äijä on, tiedätkö, kuin pienessä voi... Kuin mitä toi sun elämä voi tarkoittaa niin. Sille, tiedätkö? Jengi, jotka tekee jossain raffismestoissa tyhmyksiä, niin se on, niin kuin henki voi lähteä tuommoista. Että niin kuin siellä, kyllä se kuritus tulee sitten raffimmas paikassa. Täällä onneksi nyt niin kuin enemmänkin ehkä advice, jos nuori tekee tyhmyksiä, niin saa paljon tukea. Mm. Niin kuin just virkavalta ja tommonen, niin ei sun käsi leikata heti irti. Et sulle annetaan oikeasti mahdollisuus ymmärtää, että hei, jos teet jotain, mikä ei ole ok, niin sit niinku humanistisella tavalla sut sit niinku ohjataan oikeaan suuntaan. Mm. Niin siinä mielessä ei, mutta kyllä totta kai, jos jossain muualta teet tyhmyksiä, oikeasti tyhmyksiä. Siinä katsotaan hirveän pitkään. Joo. Mutta me voidaan tulla taas siihen pointtiin, että olemalla hyvä tyyppi,
lisäämällä arvoa pääsee tosi pitkälle mm-hmm. ja välttämällä noita asioita. Hei, jokainen tekee virheitä, you know, se on vaan enemmänkin siitä, että otat sä opiksi siitä. Yep. Ja parannat sä siitä, otat sä oikeasti opiksi siitä. Monella ehkä saattaa mennä jotain niin kuin opportunities, tiedätkö? Joku saattaa tehdä tyhmyyksiä ja tulla rikoksia silleen, ja sitten se voi vaikuttaa siihen, että pääseekö niin kuin eteenpäin elämästä. Yep. Pääsaako duunipaikkaa ja tälleen. Jopa sellaisetkin tilanteessa mä sanoisin silleen, että hei, vaan sen takia, että sun tietyt unelmat on mennyt pois, niin älä, don't give up, mm. there are other things you can do, mm. just keep work on yourself, tiedätkö? Trying to find whatever the thing is, tiedätkö? Ja me kaikki ollaan work in progress, tiedätkö? Ketään meistä ei ole niin kuin, me ei olla eletty meidän elämää ja sitä täyttä potentiaalia läpi, kunnes me kuollaan, sitten me voidaan katsoa sille what is this? Ja sitten pitää miettiä, mun siskon mies sanoi mulle tälleen, se oli silleen, aina pitää miettiä, tai semmoinen mittari, että oot sä hyvä äijä tai huono äijä, on se, että kun sä lähet jonkun seurasta pois, niin kaipaaks ne sua? Muisteleeks ne sua hyvällä vai huono? Ja se on se totuus hyvin todennäköisesti, tiedätkö? Niin, se kertoo jo paljon. Se kertoo tosi paljon, koska on niitä ihmisiä, jotka saa silleen, mä haluaisin nähdä, I don't want to deal with this guy. Ja sitten on sellaisia ihmisiä, vitsi, niin kuin oli tosi kivaa ja olisi kivaa viettää enemmän aikaa, olisi kivaa tehdä erilaisia asioita, tiedätkö, joidenkin ehdottomasti. So let's focus on that. Mutta tuliko sulle vielä, onko sulle jotain, something in your mind that you want to get out? Wow, sunkaan kun me jutellaan, niin me käydään niin ajankohtaisia, nyt me käytiin tosi ajankohtaisia aiheita. Mä haluan tulla uudestaan ja sit, man. Tulee vähän mieleen Joe Rogan, mutta tää miljö, tää alue, missä me ollaan, tulee vähän mieleen semmonen Sway's Universe tai semmonen, tiedätkö semmonen vähän, en mä tiedä, tää on tosi ainutlaatuinen kokemus, tosi ainutlaatuinen ihminen ja oli oikeasti kunniaa. Mun kunnia oli saada äijää tänne. Thanks for the kind words, man. I don't know what to say. I hope I can live up to that expectation. Oh, man. I have no doubt. Mutta haluatko pistää sun IG tai ylipäätänsä mitään, jos sä haluat, että ihmiset löytävät? Mä pistän vielä linkit alas, mutta you can shout it out. Iken Itohan. Find me Instagram. Find me on Facebook. Ihan perus. Mun nimi on mun nimi. Sillä mä meen aina. Ja sitten me puhuttiin ennen kuin me tultiin tänne, että ei ikinä tiedä, että ketä katsoo tai kenelle tämä viesti välittyy ylipäätänsä. Että jos tulee jotain progiksia, mistä näette, että Ikenillä olisi jotain annettavaa ja varmasti onkin, niin ihmeessä pistäkää DM mulle tai Ikenille. Mä voin myös välittää Ikenille eteenpäin. Että jos tulee mieleen jotain projekteja tai ideoita, mitä voi kehitellä. Ehdottomasti. Veikkaan, että Iken on myös kiinnostunut absolutely viemään asioita eteenpäin. Hey, it's been a pleasure. Man, likewise. Having you here. Ja nyt kun mä aloitettiin tämän kickboxen, niin vois tässä. Kippis ja kulaus. Eiks niin? Kiitos Iken mielenkiintoisesta haastattelusta. Ja mikäli oot ekaa kertaa katsomassa Khan Visionin juttuja, niin. Paina tykkäystä ja tätä tarpeen tullen, jos on sun mielestä jakamisen arvonen, ja seuraa ihmeessä, jos tykkää tästä. Jos sä tykkää, niin seuraa silti. You know how it is. But anyway, until next time, stay blessed.